Hei, on keskiviikon pakinaruudun vuoro. Pakinan nimi on aluehallintoviranomainen tekee yllätystarkastuksen päiväkotiin. Sattuman kunnan Kukkaskedon päiväkodin vastaava erityislastentarhan opettaja on nyt vakavasti sairas. Talven 23 ärhäkkäinfluenssa on iskenyt Tutteli Rintasen huonoon kuntoon. Tuttelin mies komensi vaimonsa jäämään kotiin ja piilotti vielä hänen työkännykän vaatekomeroon. Nyt päiväkodin kaikki työntekijät olivat sairaana ja Tutteli oli viimeinen, joka kaatui sänkyyn. Kunta oli vain niin ehdoton, että päiväkoti pitää olla ehdottomasti auki. Työmääräys on ehdoton. Nykyään kukaan ei vaan halua työskennellä päiväkodissa, kun palkkaus on työn vaativuuteen nähden surkea. Lapset ovat haastavia ja vanhemmat myös. Heli mietti ennen nukahtamistaan. Olihan siellä onneksi vielä kiertävä avustaja töissä. 55-vuotias päiväkotiavustaja Martta Jokelainen ihmetteli hetken aamulla, kun ketään muita ei tullut töihin. Martta on rautainen moniammattilainen. Olihan hän ollut töissä koulun keittiöllä, terveyskeskuksen vuodeosastolla ja jopa naisvankilassa vanginvartijana. Martta otti aamulla vastaan ensimmäiset lapset. Ensimmäisenä tulijana oli reipas 5-vuotias Konsta. Konsta on upseeripariskunnan esikoinen ja pikkuvanha nuori mies. Tosi kova komentelemaan toisia. Jämäkkä miehen alku. Hetken päästä Martan piti mennä sisälle auttamaan muita lapsia ja pyysi Konstaa olemaan päiväkodin portilla ja ottamaan vastaan muut lapset. Konsta voisi vaikka kertoa, että tänään on lapset töissä teemapäivä. Martan ollessa sisällä sinne tuli hetken päästä touhukas 5-vuotias Tuulikki, joka hääräsi yleensä joka paikassa siivoamassa ja järjestelemässä paikkoja. Martta pyysi siivoja metsuripariskunnan Kuopusta eli Tuulikkia ottamaan vastaan muut lapset ja riisumaan apuna talvivaatteita. Martta siten pääsi itse keittiön valmistamaan aamupalaa. Martta huomasi keittiössä toutessaan jämäkän Hillevin, joka on suurperheen Kuopus ja keittäjäpariskunnan tytär. Varsinkin ruokaa hän ottaa omatoimisesti ja osaa laittaa astioita pöytään. Hillevi touhusi iloisena Martan apuna keittiössä. Kyseinen päivä olisi muuten mennyt aivan täydellisesti, eikä kukaan olisi huomannut mitään, ellei aluehallintoviranomainen olisi tehnyt yllätystarkastusta juuri tähän päiväkotiin. Aluehallintoviranomainen eli avin ylitarkastaja Valma Kyttänen, jonka vastuualueena oli tärkeä sosiaali- ja terveysala, juuri kun ylitarkastaja oli päiväkodin pihalla, päiväkodin ainoa työntekijä Martta Jokelainen oli mennyt vessaan, ja se oli Martan päivän ainoa pissatauko koko päivän aikana. Mutta kohtalo puuttui peliin, sillä vessan ovi oli mennyt jumiin. Kyseessä oli väistötilan parakkiosasto, homen takia luonnollisesti rakennettu. Valma Kyttänen oli siis pihalla, kun Konsta Reippala pikkuvannalla äänellä tivasi vieraan asiaa. Kuka te olette? Ja ylitarkastaja tivasi takaisin, kuka te olette, pieni mies? Minä olen päiväkodin pihavartija, Konsta vastasi reippaana. Samalla hetkellä päiväkotiin tuli 3-vuotiaan Suvin isä. Konsta ilmoitti Suvin isälle, että Suville pitää ostaa uudet kuomat. Kengät ovat liian kylmät. Suvin isä urputti vastaan, mutta taipui jämäkän Konstan tahtoon. Tarkastaja kirjasi asian raporttiin ja Suvi sai uudet kengät. Isän ostaessa ne samana päivänä halpahallista. Konsta ja ylitarkastaja menivät sisälle.
jossa Tuulikki emännän elkeen puki 2-vuotiasta Perttiä kotilähdön takia. Ovikello soi ja Pertin äiti otti lapsensa vastaan ja äiti sai ankarat moitteet, että Pertin pitäisi itse pukea paremmin. Olisi syytä opetella. Tuulikki papatti. Ylitarkastaja kirjasi taas kaiken muistiin. Ja sitten mentiin keittiöön, jossa 5-vuotias Hillevi täytti astianpesukonetta ja komensi pienempien astioiden tuonnista keittiöön. Ja torui samalla pientä Mattia, joka särki lautasen kantaessaan. Hillevi haki imurin komerosta ja tottuneesti imuroi sirpaleet, mutta sitä ennen komensi kaikki lapset toiseen huoneeseen, että terävät sirpaleet ei loukkaisi ketään. Ylitarkastaja kirjoitti mitään sanomatta asian raporttiin. Ylitarkastaja oli nähnyt kaiken. Ja hän mitään puhumatta lähti toimistolleen, eikä jäänyt auttamaan päiväkodin henkilökuntaa. Kokenut ylitarkastaja ei hämmästynyt näkemästään, mutta kunta saisi satikutia toimestaan. Tästä tulisi kansainvälinen skandaali. Sillä välin Konsta, Hillevi ja Tuulikki olivat löytäneet jääpetkeleen, jolla he väänsivät yhdessä vessan oven auki, jolloin Martta pääsi pois vessasta ja pääsi lähtemään kotiinsa lepäämään ennen seuraavaa työpäivää. Hyvää illan jatkoa kaikille ja hyvää päiväkotipäivää kaikille lapsille.